Kato, kerran me oltiin Lapissa, me oltiin keikalla ja sitten me oltiin majoitettu siihen mökkiin, koko porukka, 8 henkeä samassa mökissä ja siinä sitten iltapuhteita touhuttiin ja se oli kynttiläpöydällä paloja. Meidän rumpali sai yhtäkkiä päähänsä, perkule, saisiko ajatu kynttilän sammutettua niin kuin piharasemalla? No sit se piharasi siihen ja sen kalsarit syttyi tulee ja sitten me sammutettiin se. Mut ei käytetä, ei käytetä. Miten meni reissu? Siinähän se meni. Onneksi ei ryypätty, se oli hyvällä. Joo. Olette taksilla kuulemma tullut lentokentälle? Joo, 640 euroa maksaa 40 kilometriä taksissa. Tätä selvitellään nyt sitten Ruotsin poliisin kanssa. Tule tyttöni, vapiseva vaimoni, tutkimaton puu, tutkimaton metsä. Tule tyttöni, maailmani mestari, sinä olet hän, sinä olet kyllä. Nyt ollaan bussissa matkalla Helsingin keskustaan, mennään Tavastialle ja päästään laittaa kamoja paikalle ja mä käyn vähän tuossa hotellihuoneessa hieman köllöttelemässä ja ehkä vähän jotain syömässä ja sitten tästä noin 3,5 tunnin kuluttua onkin sitten soundcheck, ruvetaan katsoa vähän, että miltä se sali kuulostaa ja päästään vähän soittelemaan sinne. Siinä on se basisti taiteilijamme, on paras taiteilijamme Suomessa. Mikä se oli? Black Peräkärry. Tiedätkö, missä se on tullut? Emmin muista. Muistin story. Se story on se, että se kaveri meni se meni jollekin virolaiselle myymään jotakin hammondurkua. Ja sit se yritti englanniksi selittää sille, että niinku, mistä mä tunnistan sut. Well, I have this Black Peräkärry. Se ei muistunut mikään peräkärry englanniksi. Mä lähdetään köllöttelemään. Nähdään ilman. Joo. Morjes.